pyhimys, vastis, aste, vuoroin vieras, yeah, come on. Mä en vaan pääse susta eroon, vaik vittu miten koitan. Monet rakastaa sua, mut ne ei näe miten valoitat sun täydellisellä kuorella. Mielen nuoren ja vaan voitat pojan kun pojan sun helmoihin. Mut sä et soita ikinä takas, vaan me juostaan sun peräs. Sannat perään, mut et näyttäydy ikinä ittenäs. Vaik kuinka monta kaverisuhdetta oot tuhonnut, mut kuka ei oo sua ominut, vaikka on uhonnut. Mä en oo rakastanut koskaan sua vitun huora. Sun puolesta vois kuolla puol maailmaa etkä huomais. Ja tavallaan mä vihaan sua, mut en muista siinä ero, etten oo koskaan tehnyt elettäkään päästäkseni eroon susta. Päinvastoin tunnen, että on ero, jos saan sua enemmän, mut on turha laskee erotusta. Hyvistä ja huonoista puolista sä oot huora, niin likaneet jengi putoo tuoliltaan hajust. Et sä vittua mä nää, mies on taas aivan paskana. Paskalla palkalla painaa raksalla. Ai mikä saa sen jaksamaan? Se et sä kuiskaat sen korvaan ne 2 sanaa. Joutuu myöntää, oot vitun paha akka. Sun on mentävä ennen kuin ehitte taava takkaa. Et välitä muista vittuukaan. Nautit kun saat miehen alas kalliolta tippumaan. Oon nähnyt mihin sä pystyt. Mulla ei oo sulle muuta kuin muutama kysymys. Ekaks miks sä muutit nimeäs? Miks sä yllytät jengi hyökkää kipuuni pimeäs? Kuole huora tuo mun elämääni valoo. Miten oot saanut mun kaikki läheisetkin sanoo? Make money money Jani, make money money. Mä en halu laulaa noin, mä halun kauas pois. Yeah. Vastis. Mua huvittaa se väite, että muija ei tee onnellista. Sä räit mun päälle kun sä kuulet tästä kommentista. On köyhistä oloista ja voin sanoa ihan kokemuksesta, et se on paskaa mitä jengi pitää oletuksen. Rakkaus, perhe, terveys pitää eka löytää. Mut fakta on et just tää ämmä tuo sen leivän pöytään. Vaikkei haluttais se huora täällä määrää. Et pysty sitä kieltä vaikka mihin päätäs käännät. Joo mä väitän että tonni riittää mulle kans. Mut joka ainoa päivä huomaan itteeni kusettavan. Aamulla pari kyvää otan otos tulos niin, mut illalla huomaan tekeväni sillä lottokupongin. Ja sillä kupongilla halun saada lisää sitä. Mä oon ahne paskiainen eikä mulle mikään riitä. Mulla on paha olo, niin on varmaan muillakin. Mut tarvin sua enemmän kunnes mä loput huilan sit.